Pietaroinen ärsky. Uuvuksi! Arka, peruutetaan vähän. Ei, älä kiusaa! No. Ei vielä. Mitä? Minkä? Arka! Tööttiä. Jäänä. Sitten toi tämä suuriparistus Roomeo muumi. Keventää tollaan aukkaa. Entäs mitähän? Eikö tuo keventänyt nyt? Tolli tuli ja säikäytti sen. Hei juma. Ei, älä mene siihen. Sytäkköön. Ei sitten! Antti heittää vaan. Shhh. Toi Wernerin perä osoittaa aika vaarallisesti mua kohti. Boksi! Puntti tos rattasasti. Vittu, Mä punttaan. vittu, painitaan perkele. No meitä. Okei. Mikä helvetin systeemi tohon on tullut taas?